Morjens. Moro. Siis meillä on nyt, mikä tää oli, Ratchet joo, vuorossa. Kun mehän tehdään myös pelivideoita, mutta siis, niin, mutta enimmäkseen kyllä sketsejä. Tai no, niin, vitsejä, mitä liian. Mieluiten kutsun niitä sketsejä. Siksi oli vähän ylimääräistä rahaa, no tuskin se ketään haittaa, kun sä keräsit vähän aikaisemmin. Niin. Nopeasti käydä. Kuinka vanha tää peli on? Aika vanha. No aika hyvä kuitenkin, sinänsä. Aika helppo ja välillä aika vaikeakin. Niin, no. Tää on varmaan vaikein niistä, eikö? En mä tiedä niitä uusia, on tullut Pleikka 3. En mäkään jaksa. Kyllä sitä joskus näitä jakso seurata, kuinka muut näyttelee, mutta vähän liikaakin jo. Varmaan 100. No ei. No niin, varmaan kyllä 10. Niin. On mulla aset täällä. Mäkin luulin, että sulla ei oo. Epic win. Okei, ei se ollut edes epic. Elikkä me tehdään tästä nyt vähän niinku läpipelun kaltainen kai. Joo. Niin siis kommenteissa mä otan mieluusti vastaan ideoita noihin sketseihin. Tai mitä pitäis pelata. No me ei nyt heti aloita mitään peliä, kun justhan aloitettiin tää pelaa. Tai siis tän pelaus. Pelataan tässä vähän vuorotelle. Ja nyt näyttää, jos Länkihän se vei sen alukselle. Sillä. Niin. Nyt se heräs. Se tappaa Ratchetin. Kumminkin vetäis sitä hän. Niin. Se puhuu Mutta tossa sille. ei muuten kuule ääniä hirveästi. Minähän mä sen piilotin taas. Tuolla on joku. Tossa. Anteeksi. No nyt ois hyvä. Peliäänekin on suhteellisesti tärkeä. My race of the blog had a small problem. Our planet has Jaksaako become katsoa? so polluted, overpopulated, and Ei. Kelattiin toi Tuo vähän sen laki, että mulla on hirmu kaataa kaikkea mehua tai kokista. Niin, tän levyksistähän on mennyt sitä. Joo. Mä on siis vähän... Ei sillä voi mitään kun... Mulla on hyvin pieni. Joo. Mulla on aika iso. Anteeksi, mutta otamme tämän jutun pois tästä, kun ei jaksa katsoa näitä. Joo. Tossa on tuo ihme this possu. could be a problem. Take care of it.